Aseta vatsalauta aluksi loivaan kulmaan. Jalat tuen alle. Kädet ristiin rinnalle. Lantio neutraali. Aktivoi sisin vatsalias lantion pohja. Hengitä sisään. Jarruta alas, pyöristä selkää. Ulos, pää edellä, selkä ylös. Lantio neutraali. Sisähengitys jarruta hitaasti alas ulos selkä pyöreä vatsalihakset tiukkana ylös, ojenna lantio neutraali. Sisään jarruta alas vatsalihaksilla, nikama nikamalta. Hengitä ulos, pää edellä, selkä pyöreänä ylös. Ojena lantio neutraaliin. Sisään hengitys pyöristään selkää nikama nikamalta. Ulos selkä pyöreä vatsalihakset tiukkana ylös. Ojena lantio neutraaliin. Hengitä sisään, Jarruta alas jalat mahdollisimman rentona. Ulos selkä pyöräänä, ojenna. Nouse ylös. Hyvä.